Aha. Ja nyt päästiin Saaran kanssa jatkaa matkaa. Ollaan justiin junassa. Saara siellä tekee duunia. Ja ollaan siis matkalla Lontoosta Pariisiin. Ja Pariisissa on ihan nopea stoppi ja sitten jatketaan siihen. Mihin me mennään Pariisiin? Rapalloon. Eli sinne ottaa sitä aurinkoa näin. Joo. Tähän me vedetään vähän taas viiniä, niin kuin asiaan kuuluu. Tästä tää seikkailu lähtee. Niin jatkuu. Jatkuu. Ihan hirveetä viiniä. Onko? Ihan kauan. Maistuisiko? Niin, tää on mun ihan ehdoton oma suosikki, ranskalainen Chardon Chateaubriand. Kyllä, kiitos. Joo. Oi, lasi on täynnä. Lasi on täynnä. Kiitos. Kaikki oli hyvä. Ja nyt me saavuttiin Saaran kanssa meidän Pariisin hotellihuoneeseen. Tämähän on siis... Tosi pieni. Pikkunen. Pariisin ihmiset on vissiin aika pikkuruisia. Mutta siis meillä on ihana tommonen siskonpeti tossa noin ja nyt me lähdetään tästä vähän Pariisin yöhön dinnerille. Ja me jatketaan heti matkaa huomen aamuna. Me pitää herää siis 7 aamulla ja me lähdetään kohti... Rapalloon. Just sitä, Rapallon taakse. Nyt mä en muista mitä mun pitää tehdä. Nyt ruokaa. Nyt ollaan Pariisin yössä ja etsitään täältä jotain safkapaikkaa. Tuolla näkyy taustalla Liamkaari. Ja huippu olla täällä näin. Ja sinä Saara yrittää etsiä meille jotain kivaa dinneripaikkaa täksi illaksi. Vähän taas tekis tälleen viiniä mielinään, kun Ranskassa näin ollaan konsona. Ja me tultiin Saaran kanssa just syömään tähän... Mikä tää katsoo? Sä oot hyvä näissä. Mikä? Mä en osaa lausua mitään. En mä tiedä. Champs-Élysées. Tuolla ottaa meidän aivan huikea pyörätaksi. Me ollaan menossa... Minne me ollaan menossa? Helki, sulla on... Rooftoppiin. Mikä se on se paikka? Peninsulaan. Sieltä näkyy Eiffel-tornit ja kaikki nähtävyydet, koska me ollaan täällä enää muutama tunti Pariisissa, niin me yritetään saada tästä kaikki ilo irti. Kohta lähdetään vähän ajelee fillarilla. Are you ready? What's your name? Ivo. Sauli, nice to meet you. Tässä on Ivo, meidän fillarikuljettaja, ja nyt lähdetään kohti maailman ääriä. Ja sen yli. Ja sit mentiin. Ei näy rekkamiehen hymy vai mikä se oli? Ei näytkään. Kato kalaisuutta. Me suositaan Saaran kanssa ainoastaan joka maassa pyörätakseja. Näissä on semmonen tiessä raikas ilma ja... Kato, Riemukaari näkyy siellä edessä. Kyllä tää on sitä elämää, jos joku. Kulmuta vähän sun nutkaa, et sulla onkin nutkana. Aika nopea. Nyt se ei enää vilku siellä, mutta tuolla se on. Eiffel-torni.